Moikka! Tervetuloa kanavalle. Tänään meillä on käsissä todellinen seikkailijaunelma. Vuosimallin 2006 korotettu Mitsubishi Delica. Se ei ole mikään perus perhepakettiauto, vaan se on käytännössä minikoneasunto, jonka sä voit parkkeerata mihin vaan. Let's check it out! ...60-luvun puolessa välissä kevyiden lava- ja pakettiautojen kysyntä kasvoi nopeasti Japanissa. Mitsubishi halusi vastata tähän kuluttajien nousevaan tarpeeseen. Vuonna 1968 lanseerattiin Delica Truck, joka erottui kilpailijoistaan suuremmalla kantavuudellaan, tehokkaalla moottorilla ja käytännöllisellä kolmen istuimen hytillä. Nimi Delica tuleekin englanninkielisestä termistä delivery car, eli toimitusauto. 70-luvun alussa vapaa-ajan merkitys kasvoi ja Mitsubishi vastasi julkaisemalla Delica Camping Vanin, joka tarjosi lisää tilaa ja mukavuutta vapaa-ajan matkailuun. Kesällä 1979 markkinoille tuli toinen sukupolvi, johon kuului myös 9-paikkainen Delica Starwagon. Vuonna 1982 mallistoon lisättiin nelivetoversio, joka oli Japanin ensimmäinen nelivetoinen tilapakettiauto. Nelivetojärjestelmä oli sama, jota käytettiin saman vuosimallin Pajerossa. Vuonna 1986 kolmannen sukupolven Delica Starwagon toi mukanaan monokokikorin, joka paransi ajomukavuutta ja turvallisuutta. Tämä malli vahvisti myös mielikuvaa Delicasta nelivetona. Vuonna 1994 esitelty neljäs sukupolvi Delica Space Gear toi tila-auton keulamoottoriratkaisun, mikä paransi törmäysturvallisuutta ja matkustamotilaa. Mallin nelivetomalli hyödynsi uuden Pajeron Super Select 4WD voimansiirtoa, ja suuret esteiden ylityskulmat sekä korkea maavara paransivat sen maasto-ominaisuuksia merkittävästi. Vuonna 2006 aloitettiin Delica D5-mallin valmistus, joka yhdisti tila-auton käytännöllisyyden ja SUV:n kestävyyden. Siinä on 2,4-litrainen Mivec-moottori ja Invex 3 6-vaihteinen CVT-vaihteisto, jotka takaavat ketterän ajon niin maantiellä kuin maastossakin. Malli toimi tukiautona Mitsubishi-tiimille vuonna 2007 Dakar-rallissa ja selvitti noin 7000 kilometrin matkan ilman suurempia ongelmia. D5-mallia valmistetaankin edelleen päivitettynä facelift-mallina. Delica on kehittynyt vuosikymmenten aikana monipuoliseksi ja luotettavaksi kulkuneuvoksi, joka sopii niin työ- kuin vapaa-ajan käyttöön. Normaali Delicahan näyttää jo valmiiksi hieman järeältä, mutta tää yksilö on viety astetta pidemmälle. Se on korotussarja, maastorenkaat, jonkinlainen pohjapanssarikin löytyy. Mitsubishi Delican historia ulottuu 60-luvulle asti. Alunperin se oli kevyt pakettiauto, mutta vuosien saatossa kehittyi yhä enemmän monikäyttöiseksi nelivedoksi, jota Japanissa ja etenkin Australiassa alettiin käyttää vähän kaikkea. Oli retkeilyä, safaria, jopa perheautoilua. Maavarakin löytyy enemmän kuin monessa maastoautossa, ja vaikka ulkonäkö on ehkä hieman kulmikas ja ehkä tämmönen vähän vanha-aikainen, niin se on ehkä just se, mikä tekee Delicasta niin sympaattisen ja samalla vähän pelottavankin käytännöllisen. Hän on myöskään koskaan nähnyt yhtä isoja tupakkamuoveja mun koko elämässä. Ja kattokaa tää takaikkuna. Aivan naurettavan pitkä. Ja naurettavan leveä. Delican sisätilat on tehty käytännöllisyyttä ja liikkumista varten. Tässä mallissa on 7 paikkaa ja penkit voi kääntää kasvot vastakkain, liivuttaa tai tauttaa täysin kasaan ja nostaa seinälle. Tilavaksi mä en tätä kolmatta penkkiriviä oikein haukkus. Tässä on tämmönen kiskosysteemi, millä penkin saa liikkumaan eteen ja taakse. Mutta käytännössä valintana on, että haluaako, että takana on todella vähän vai ei yhtään tavaratilaa. Joten ehkä tää takapenkki on enemmän semmonen lastenistuin.
kuin mikä on aikuisten penkki. Penkki taittuu kuitenkin todella helposti ylös. Tää vaan taittaa, sitten nostaa seinälle ja laittaa lukituspinnit paikalle. Näin meille aukeaa tämmönen pakettiautomainen tavaratila tänne. Tosi kätevä ratkaisu. Tää on todella yleinen oikeastaan kaikissa japanilaisissa tila-autoissa. Autossa löytyy myös peräkontin luukku sähköisenä. Delicassa aika huvittava juttu on se, että kuinka paljon täällä autossa on mukitelineitä. Voidaan vaikka laskea ne nyt. Tomien laskujen mukaan mä päädyin numeroon 12. Kuka hemmetti tarvii niin monta mukitelinettä? No, jos Viron reissulle lähtee isommallakin porukalla, niin eipähän lopu ainakaan kuppitelineet kesken. Auto on myös todella modulaarinen. Tän keskipenkin saa kokonaan pois, takapenkitkin saa irrotettua tuolla seinistä. Ja tänne saa silleen aivan tolkuttoman määrän tilaa. Autossa löytyy myös Keyless Go, mutta täällä on tämmönen vanha-aikainen vipu kuitenkin, mikä pitää vääntää. Tää auto lähtee käyntiin. Autossa löytyy tosi paljon pikku yksityiskohtia tämmöisellä nopealla kattelulla. Varmasti myös paljon enemmän kuin tämmöisen omistaa. Et oppii tietämään, että mitä kaikki nuo vekottimet tuolla sisällä oikein tekee. Mutta tarpeeksi auton toljottelua. Eikö lähdetä koittaa, miten tämmönen suoriutuu tien päällä. Mä tykkään, miten valoisa tää auto on täällä sisältä. Täällä on joka puolella näin isot ikkunat ja sisään tulee ihan älytön määrä päivänvaloa. Tekee tämmöstä isosta autosta mukavan paikan olla. Toisin kuin esimerkiksi joku Volkswagen Kätti. Siinä on paljon pienemmät ikkunat ja sisällä valotaso heti laskee todella paljon sen takia. Autossa on muuten todella pieni kääntösäde näin isoksi autoksi. Mä en oikein edes ymmärrä, miten nuo renkaat mahtuu kääntymään tuolla kaarissa. Mulla pitää vähän kalibroida aivot uudestaan ton Nissan Presidentin jälkeen, minkä mä aikaisemmin tuossa päivällä ajoin, koska se oli niin järkyttävän hiljainen. Niin sen jälkeen on vähän outoa hypätä tämmöiseen autoon, missä on mutarenkaat ja mikä on tämmönen vähän korkeampi ja selvästi halvemmalla tehty auto. On ehkä vähän outoa myös se, että autossa löytyy täällä tämmöiset formulatyyliset läpykkävaihteet. Ja tää automaattilaatikko vaihtaa yllättävän nopeasti näillä. Tuo ehkä vähän semmoista sporttisuuden tunnetta tämmöiseenkin isoon maastopakettiautoon. Mä oletin, että tää auto olisi paljon kova äänisempi kuin mitä se on. Tää rengasmelu ei ole todellakaan yhtä paha, mitä mä oikein olin odottanut. Ei ole kyllä kovin montaa autoa, mikä tulee mieleen, millä mieluummin lähtisin isolla porukalla jonnekin reissuun. Taisi ihan mahtava semmoseen hommaan. Tää ei tarvitsisi mitään muuta kuin kattotelineen katolle ja sinne joku suksiboksi, mihin laittaa kavereiden kamppeet. Pääsis 7 ihmisellä sitten jonnekin tien päälle. Autossa kyllä näkee tosi hyvin ja tosi pitkälle tämän korotuksen ja näiden isojen ikkunoiden takia. Täällä on yllättävän rento ajaa. Mä en ole oikein koskaan ajanut tätä korkeimmilla autoilla muuta kuin maastokuorma-autoilla ja rekoilla. Tää on ehkä vähän outo kokemus ajaa tämmöisellä tila-autolla, joka on näin korotettu. Tää auto muuten sitten ihan oikeesti maasturi. Tässä löytyy neliveto, tässä löytyy myös tasauspyörästön lukko. Automaattilaatikon saa myös lukittua shift-login avulla. Eli jos ajaa jotain oikeesti kunnon mäkistä pätkää tai syvässä hiekassa, niin automaattilaatikko ei ala itsestään vaihtelemaan sitten isompaa vaihetta, jos vaikka pääsee vähän renkaat sutimaankin. Overlanderihän avaa aika paljon mahdollisuuksia reissaamiseen. Sä voit lähteä vaikka ajamaan Suomen halki ilman, että ajat millään päällystetyllä tiellä, joka olisi aika mielenkiintoinen videoidea itse asiassa. Jos mä joskus tämmösen Overlanderin itse laitan, niin kyllä lähdetään silloin reissuun. Delica kyllä eroaa kilpailustaan sillä tavalla, että ei mulla olisi niinku mitään halua alkaa tai Alfardia tai Velfirea tai Elgrandia nostamaan. Tää on valmiiksi vähän semmonen omassa luokassa oleva auto. Eli näillä on ehkä vähän eri kohderyhmätkin. Tai ei ole ihan yhtä luksusauto kuin vaikka joku Velfire on. Tai vaikka Caddy California. Tää autohan ei ole mikään semmonen
pelkkä kulkuneuvo, vaan tää on enemmän semmonen lifestyle-ajoneuvo. Eli jos sä oot semmonen retkireissaa ja lähdet paljon porukan kanssa jonnekin pitemmille vaelluksille tai tällaisille, niin tässähän pystyy hyvin viettää yönsä ja parkkeeraamaan vähän jonnekin, minne muulle ei pääsekään. Auto on kyllä tämmöiseen kaupunkipyörittelyynkin yllättävän näppärä. Vaikka tää tuntuu isolta autolta ulkoapäin, niin sisällä tää on niinku ajas millä vaan muulla henkilöautolla. Tällä autolla ei niinku hirvitä ajella täällä pienemmilläkin teillä, koska autossa löytyy todella nopea ohjaus ja tää on muutenkin suhteellisen ketterä ajaa. Kyllä mä mieluummin tämmöisellä ajasin kuin vaikka jollakin Vivarolla tai Transitilla. Auton joustus on aika lepsu. Auto vähän niiää tämmöisissä kovemmissa mutkissa. Mutta tämmöisellä autolla kyllä ei mökkiteillä ainakaan jää jumiin. Tää menee vaikka ei jos mökkitetä ollenkaan. Lähtee vetämään metän läpi vaan ja pääsee perille. Mutta koska tämän koko auton pointti on olla Overlander-auto, niin eiköhän me lähteä kokeilemaan vähän maastotiellä tätä. Delican maasto-ominaisuudet saattaa yllättääkin monen. Vaikka kyseessä on perhevadin näköinen auto, alustarakenne ja osa-aikainen neliveto tekee sitä yllättävän pätevän mökkiteillä ja kevyessä maastossa. Maavara on noin 25 senttiä ja alussa toimii todella vakaasti epätasaisellakin tiellä. Auto etenee tosi rauhallisesti, eikä kori keinu liikaa edes missään isoissa töyssyissä. Ja ehkä paras todiste sen kestävyydestä on se, että Delica toimii Mitsubishi huoltoautona Dakar-rallissa. Jos se selviää siellä, se varmasti selviää myös Suomen hiekkateistä. Tää Delica on semmonen auto, mikä on enemmänkin elämäntapa. Tai oikein sovi semmoselle ihmiselle, joka ajaa pisteestä A pisteeseen B. Tää sopii semmoselle ihmiselle, joka ajaa pisteestä A, pysähtyy metsän reunaan, pistää kahvit porisemaan ja nukkuu yön yli tässä autossa. Tai jos haluaa, niin voi vaikka ajaa sinne metsän keskelle. Joten jos sä kaipaat tylsää perheautoa, niin kato jostain muualta. Mutta jos sä haluat auton, joka kantaa sun kaikki kaverit vaikka Siperian läpi, niin Mitsubishi Delica on auto just sulle. Kiitti kun katsoit video.